Eli tarkoitus on heittää tässä pikkusen juttua tunnustuksettomuudesta. Tunnustuksettomuus on meidän liiton uusi linja, joka lähtee ihan siitä samasta ajatuksesta, mitä myös Ranskassa on laicité. Siellähän on kirkkojenvaltio johdettu vuonna 1905. Okei, se lähti Ranskan vallankumouksesta enemmän liikkeelle se antiklerikalismi, missä sitä sanottiinkaan. Siellä koettiin, että valtio, uskonnon kuulu vaikuttaa yhteiskuntaan tällä tavalla konservatiivisesti, ja siellä lähdettiin. Siellä on pidetty aika liukkaa linjaa, sieltä on huntukieltoja ja muita tullut. Sitten on Yhdysvallat, jossa taas on ajatus tämä war between states and religion. Se on vähän erilainen käsitys siellä. Meillä on Ranskan hyvin uskonnoton maa. Kaiken kaikkiaan Yhdysvallat on, niin kuin tiedämme, aika uskon toinen maa taas. Ja toisaalta taas on Turkki, joka nyt ei ehkä näyttäydy tämän muslimin, mikä se onkaan se heidän se puolue, siellä tämä muslimin puolue. Siellä on aina aikaisemmin ollut ajatuksena se, että siellä tämän Atatürkin ajatuksesta on pidetty aika tiukasti uskonto pois tuolta valtiosta. No, Turkki onkin ehkä yksi kehittyneimpiä ja edes jonkinlaista ihmisoikeusnormistoa ylläpitävää muslimimaa. Mutta se tietysti on omat ongelmansa. No, tässä kiehuu kai kaikkia sillä alueella aika paljon muutenkin, mutta Turkki on nyt jotenkin kumminkin säilyttänyt järkeä. Sitten on kansalaisaloite yhdenvertaisia katsomuksista riippumatta, joka on pikkuhiljaa lähtevässä käyntiin. Elikkä tässä on ihan keskeistä, pakko ottaa tällainen erätaan vähän Wikipedia-ajatus tässä. Ne sotketaan hirveän usein. Ehkä tietämättömyyttään jopa senkin takia, että sitä halutaan sotkea. Puhutaan monta kertaa muun muassa, että vapaaehtoiset haluavat puuttua emmoskonsulaisten yhteiskunnalliseen asemaan. Ei, ei me haluta puuttua yhteiskunnalliseen asemaan. Me halutaan puuttua valtiolliseen asemaan. Ja nyt mä katsoin Wikipediasta suoraan, niin sanotaan ihan suoraan, että sanalla valtio viitataan sekä poliittiseen että alueelliseen kokonaisuuteen sekä hallinnolliseen, oikeudelliseen ja taloudelliseen järjestelmään. Eikä valtio, eli julkinen valta, tarkoittaa eduskuntaa, kuntia, kaikkia oikeuslaitoksia ja kaikkea muita. Se on se, mikä on meillä se, joka meidän valtio, meillä on selkeää, että kun joku asia pitää korjata, eduskunta säätää lain siitä, oikeudet taas sitten tulkitsee niitä. Ja normistoja antaa taas ministeriöitä ja kaikkea muuta. Se on se meidän julkinen valtio. Siihen kuuluu armeijat ja kaikki muut. Ja se yhteiskunta koostuu ihmisistä ja heidän yhteisöistään, jotka asuvat ja ovat vuorovaikutuksessa tietyllä maantieteellisellä alueella, myös erilaiset intiöiset, poliittiset käytännöt ja muut kulttuurit ovat osa yhteiskuntaa. Tässä just tämä selkeä ero. Kyllä, uskonnon kuuluu olla osa yhteiskuntaa, mutta ei osa valtiota. Tämä on se meidän keskeinen pointti, joka pitää yrittää muistaa tässä tilanteessa, että meillä on paljon uskontoja, jotka toimivat nykyäänkin osana yhteiskuntaa, eikä osana valtiota. Meillä on kaksi uskontoa, jotka toimivat osana valtiota. Meidän tunnustuksettomuus on lähtenyt muotoutumaan pikkuhiljaa. Tämä on yllättävän vaikea asia. Mä luin Jarkko Tontin toimittaman kirjan Laicité, jonka joku hirveän vaikean nimenomaava hollantilainen professori on kirjoittanut. Jarkko Tontti siitä on teki sen esipuheen, oli jutellut hänen kanssaan tästä tunnustuksesta muutenkin. Hän oli meidän 75-vuotisjuhlassa alustamassa asiasta. Se tuntui aluksi yksinkertaiselta, se oli loppuun aika monimutkainen asia. Mutta mä oon itse lähtenyt muotoilemaan sitä ajatukseen. Eräältä noin teesejä tai arvoja, miksi hän voisi sanoa. Yhdenvertaisuus, neutraalius, yksityisyys ja vapaus. Ja yhdenvertaisuus tarkoittaa sitä, mikä itse asiassa löytyy ihan Suomen perustuslaista. Siellä on syrjintäpykälä, eli 6. pykälä, toinen momentti. Siellä kerrotaan ketään sellaista erityisaseman vakaumusta uskonnosta tai muusta riippumatta. Ja sitten on 11. pykälä, joka taas takaa kaiken uskonnon vapauden. Muun muassa professori Ojanen ja Scheininin mukaan tämä tarkoittaa sitä, että kaikkia vakaumuksia kuuluisi kohdella yhdenvertaisesti. Suomessa tämä ei toteudu. Euroopan neuvostokin on todennut, että valtion ja kirkon ero on modernin valtion tunnusmerkki, joka pitäisi läpäistä kaikki valtion järjestelmä. Ensin mullekin itsellä myös tuo yhteiskunnassa.
Ja sitten toinen asia on neutraalisuus, eli tarkoittaa sitä, että julkinen valta on neutraalia puolueiden suhteessa uskonnoihin ja vakaumuksiin. Ja tarkoittaa sitä nimenomaan, että meillä ei olisi perustuslaissa kirkko. Se on aika erikoista. Evankeliumin kirkko on ainut tällainen ihmisyhteisö, jonka säännöt on mainittu Suomen laissa. Joka on kylläkin hassu sitä, se itse asiassa muun muassa viittaa tunnustuskirjoihin, jossa taas puhutaan tästä, että 7. päivänä pitäisi levätä tai otetaan henki pois. Se on aika hauskaa. Suomen, kun tarpeeksi pitkälle katsoo, mihin viitataan, sillähän lait toimii. Eli on perustuslaki ja sen alla niin muotoutuu koko tämä lakihierarkia. Missä viitataan, se kertoo, että silloin se on osa Suomen lakia, on tunnustuskirja ja raamattu. Minun mielestä se ei kuulu sama kuin peru. Missään kouluissa, rakennusta tai muuta ei kuulu uskonnollisia merkkejä muutenkaan. Suomessa sitä vähemmän on, se on onneksi hieno asia. Ja sitten on ehkä tämä keskeisin asia, on tämä yksityisyys, joka on itse asiassa säädetty Forssa-julistuksestakin jo tämä sama asia. Mutta siinä on, mikä on uusi asia, sen on nyt allekirjoittaneet sekä oikeuskansleri että oikeusasiamies. Eli on se, että ihmistä ei voi vaatia, henkilöä ei pidä pakottaa ilmaisemaan uskontaa tai vakaumusta, tai häntä edes saa asettaa sellaiseen tilanteeseen, että hänen vakaumus tai uskonto tai uskonnottomuus paljastuu. Tämä on aika pitkälle, tämä on eurooppalaista, se on Euroopan ihmisoikeussopimuksesta, ihmisoikeustuomioistuimen linjaamia asioita. Tämä tulee olemaan sellainen asia, joka tulla varmaan vapaaehtoisesti puuttumaan paljonkin, että me ollaan saatu nyt oikeasti kättä pitempään siihen, että ihmisellä pitää olla oikeus olla eräällä tavalla hiljaa omasta vakaumuksestaan ja uskonnostaan. Tässä on tietysti toisena, sitä asiaa on tietysti tämä uskonnon vapaus. Eli meillä nyt on käytiin läpi tätä suvirsi-juttua. Siinähän on se vaihtoehto, että joko ihminen poistuu paikalta, ei halua harjoittaa uskonnonvapausta, tai sitten istuu paikallaan ja kuuntelee uskonnonharjoitusta, kuten sitten tulee louhotuksi perustuslain tasolla, koska ketään ihmistä ei voi velvoittaa uskonnonharjoitusta. Tässä on tällaisia mielenkiintoisia pointteja, mitkä erää tavalla toinen menee toisesta kiinni ja muuta. Mutta nämä on tällaiset meidän 4 asiaa, jotka me selkeästi tullaan tässä. Meillä on sen ohjelmantekoprosessi on vielä kesken. Se on saatu aika pitkälle sitä menemään, mutta tietysti tässä on nämä erää tavalla nämä teesit. Ja mä oon aina tykännyt siitä, että samoin kuin ETssä, sinun kun sä ruvat jäyn verran kehittelemään, oli se, että meillä on lait. Meillä on jostain tulleet ohjeistukset, joita me vaan erää tavalla lähdetään toteuttamaan. Kun nähtiin, että ETtä ei lue, kun vaan murto-osa ja laki oli hyvin selkeä, OP:n ohjeistuksetkin oli suhteellisen selkeät ja muuta, niin meidän tehtävä oli sitä vaan, että okei, nyt pistetään hiat heilumaan ja pistetään se niin, että sitä ruvetaan lukemaan joka niemissä ja lukkelemassa. No sitä vielä luetaan, mutta paljon se on kyllä kasvanut se määrä. Siis okei, nyt tulee koko ajan enemmän sitä, että nämä kirkosta eronneet ihmiset alkaa ruveta tekemään lapsia ja muita, niin siellä on kasta menikin tosi paljon. Meille tulee erää tavalla, siellä on niin positiivinen asia, että tulee enemmän sellaisia ihmisiä, jotka eivät kuulu mihin uskonnollisen yhdyskuntaan ja ovat eronneet sellaisena aikana kirkosta, jolloin asiasta on oikeasti puhuttu ja se ei ole mikään salaisuus. Niin he todennäköisesti tulevat vaatimaan lapsille, mutta siellä on katsomassa tiedottaa tietoa enemmän. Tämä 5 vuotta tulee olemaan aika mielenkiintoinen aika tässä tämän vuosikymmenen loppu. Miten se muotoutuu? Okei, valtiovallat siis saattaa olla monenlaista niin kuin, suuntimaa siitä, että miten taas tullaan hoitamaan, että tuleeko opetus kaikille valinnaissa ja muuta tällaista. Mutta meillä on nimenomaan siis se, että nämä on sellaisia niin koko valtiota käsittäviä asioita. Meillähän on, voidaan mennä suoraan tuonne kansalaisuuteen, siinä on ihan perusasiat, että tulemme. Meillä on vähän muotoilus siitä, onko se tällainen heläkätinen vai suoraan asiaan menevä. Meillä on useampia versioita siitä kansalotteesta, mutta yksi mun suosikki on tällä hetkellä sellainen, että siinä vaan tietysti kirjataan tämä asia ja sitten listataan ehkä noin 50 lainkohtaa, jossa
evankeliumikirkko on etuoikeutetuissa asemassa suhteessa muihin uskontoihin ja varsinkin uskonnottomiin. Kaikista hassuintahan on se, että uskonnolliset yhteisöt saavat itse vihkiä jäseniänsä naimisiin, avioliittoon, mutta millään uskonnottomalla yhteisöllä ei ole tätä oikeutta. Sitä ei saa siis edes hakea mistään erityisoikeudella tai muuta. Se on vähän erikoinen. Taitaa totuuden ystävät olla ainut ateistinen uskonnollinen järjestö, jossa on vihkimisoikeus. Tai se on joku vanha sinistuulla perustettu, 70-luvulla perustettu. Se on, se on näyttävä anekdootti tässä koko genressä. Mutta tosiaan se, että tarkoitus olisi tehdä tämä kansalaisaloite sellaiseen hyvin napakkaan, fiksuun muotoon. Se löytyy, tämänhetkinen versio löytyy yhdenvertainen suomi.fi-sivulta. Siihen tulee kuulumaan paljon kaikkea muuta rekvisiittaa. On TV-mainoksia tulee ja muuta rahankeräystä ja paljon tiedotteita. Meillä on tässä, en muista, olenko koskaan laskenut, varmaan 200 tiedotetta ainakin on varmaan lähetetty. Voi olla varmaan enemmänkin. Nyt on vähän suunnitelmissa, että yritetään joka viikko lähettää yksi tiedote. Se on tiedon kirjoittamista. Aiheita vaan pitää löytyä. Ne löytyy kyllä helposti teistä. Täällä 4-5 kappaletta kirjoittaa yllättävän nopeasti, jos sitä siis tietää. Mutta jos saadaan tämä oikeasti keskustelu, meillähän on eräällä tavalla ongelmana selkeästi se, että ihmiset eivät tiedä ihan oikeasti, mitä tarkoittaa se, että jollain uskontokunnalla on erityisoikeuksia verrattuna muihin, tai kun katsot sellaisia ihmisiä, joilla ei ole mitään katsonut, siis olet uskontokuntaan kuulumattomia, tai yleensä mitä tarkoittaa valtion kirkolla tai tällaista. Eli meidän pitäisi saada tästä asiasta yhtä siis helposti pureskeltava kuin pakkoruotsi. Kaikki tiedät, mitä tarkoitetaan pakkoruotsi. Ihan vain, jos ette tiedä, että on käynyt peruskoulua. Se on suomalaisen aikavaihe. Tämä näyttää sellainen, että kaikki tunnistuvat täällä suomen natiivia. Se on meillä ongelma. Sama se on tämä ohjelkampanja. Silloin loistava ajatus, jokainen mies ainakin tietää tai ainakin näkemys siitä, että toimiko se, puolustaako Suomea sillä armeijalla, jonka itse on käynyt. Mäkin olen käynyt 90-luvun alussa, se on aivan muuttunut siitä. Kaveri kertoo, että se on tiukampi jopa nykyään, mutta yhden. Ja sitten tosissaan setilöin tätä kaiken kaikkia puuhailla, mikä tulee osittain vastaus siihen, että meillä on hirveän paljon kaikenlaista, missä ne toimitaan, miten ne toimitaan. Tässä muuten jäi näköjään meidän, vähän on vaikea kuvata. Nyt meillä on sähköpostiryhmä, pakkouskonto ja uskonto.fi, veroakirjoista.ryhmiä eteen. On hirveästi kaikenlaisia sähköpostiryhmiä, jos ihmiset enemmän ja vähemmän. Joskus tulee ihan hilvetä tulvaa ja sitten on vähän hiljaisempaa. Sitten on tietysti just projekteja löytyy pakkouskontoa. Oi, meillä ei muuta se, kuka sinun teidän logoa vissiin täällä yhdessä. Eikö onhan sillä? Joo, kyllä. Voitkohan laittaa se tänne näin. Niin, eli meillä tämä on sellainen iso ameema tämä systeemi, mitä me on tässä pikkuhiljaa kehitelty, ja nimenomaan netin päällä. Meidän ihmisiä toimii joka puolella Suomeen, ja se kun toimii sähköisesti, niin se on ihan sama, missä pystyy sieltä. Just piettiin palaveri tässä kolmella hengellä silleen, että yksi kaveri Helsingistä on Tampereella 2, kummakä energiatavoilla. Sähköinen palaveri pidettiin, videopalaveri, jossa vähän kerrottiin tekstiäkin. Se on nykypäivää. Ei se vaadi nykyään sitä. Siis meidän ikäpolvi, mikä nyt tykätä tekee, niin on suhteessa nuorta.